minulle päivä aikaa. Kun Kauko löytyy, saat joka penni. Kun minä tarvitte ne nyt. Taas sitten palautat kaivinkoneen. Kaivinkone on minun firma. Ilman konetta minä olen työtön. No sitten. Annat Kaisan minulle. Tää. Ja saat koko vela anteeksi. Kauko, anna sen puun olla. Se kahisi minulle. Kahisi ja kahisi asiaa. Mitä asiaa? Että minusta ei tule ikinä härkäjätkää. Mene sisälle nukkumaan. Mie vien sinut huomenna taloon jäähylle. Mie en lähe. Jaakko Savinema, päivää. Päivää. On hyvä, että mahtuu vähän jäähylle. Aina ei ole mahtunut. Onko siellä viilentynyt aamusta? Pipo on hullun virkahattu. Me kutsumme heitä asiakkaiksi. Ei tämä minun pipo ole. On kovasti levoton ollut. Ymmärrän. Henkisesti lapsi ja fyysisesti sonni. Pidä sinä nyt turpas kiinni. Rauhoitutaan. Minua tänne olla tuomassa. Lompakko tänne. Paperit on sinulla. Sinä alat aina tämän venkoilun. Tämä ei ole neuvottelukysymys. Lompakko tänne. Jos rauhoitut. Käsi irti! En minä ole hullu, vaan minun veli. Tuo tuossa, saatana. Tätä ihan rauhallisesti. Minä olen tolku ja toimen mies. Kertaakaan ollut sairaana. Tällaista se on aina meillä. Perkele.